Jumalauta!
Bonito. Mitenkäs mä nyt tässä sanoisin, mutta meidän toi likaakaan. Satana! Noi meidän likakaivo olisi ihan täyttä ase. Tulseks putsaille.
Saatana! Hei, onks tää moro, moro, mitä Merojärve ei? Kova jätkä olevina täällä? Onks tää, osaaks tää mitään tehdä ja mitä tää tulee tää promosakkaas tänne riehumaan? Ei vittu, me ei vittu jo. Kiitoksia vaan. Tuossa sulle vähän taksimiehen palkkaa. Kiitos ja näkemiin.